Joo. Syrjästä se on siinä Vahvajärren rannalla tie tähän työseen. Ja tää pörtti... Ne on täysin niin kuin huomasitte ajokelpoja. Ja sitten vankkurit. Tuo on lastattu äyräpäät. Ja matkaa vankkureilla tehtiin Kuumäen Kaavettiin. Sieltä matka jatkuu junalla Turun läänin Koskelle. Ja noita vankkureita ajoi Vilma Mälkönen. Tähän tultiin erilaisilla kulkupeleillä ja tämä oli niin kuin yhdet nämä kulkuvehkeet, joilla matkaa tehty. Ja vielä tapahtui tässä viesiässä sellainen, että tuolta Matti VK:lta oli jossain vaiheessa tuuli vienyt lakin päästä ja hän joutui loppumatkan kulkemaan naisten tuimi päästä ja se on pojalle kamalaa. Noihin kieseihin palata se, siirtyä se 69 vuotta noin kertaa.
Sen jälkeen, koska me olemme täällä Vil lähteellä, niin on pakko laulaa joku. Kertoa sen, minkä on asiaa saatu kasaan ja paikka, jossa teille on tarjolla todella mielenkiintoista käden taitoa. Taitaa olla tuolit niin kuin pääaiheena. Ja hänellä on sitten myöskin palkinto tälle päivälle luvassa. Tän töitä on. Veivimies veivaa teille kulla salissa. Ja puolella, ja siellähän vasta vipinää onkin. Muuripohjalettuja lämpöiseksi ja tunnetaan hienona, legendaarisena ja erittäin taitavana veturina, joka vähän nuorena meidän opiskelee näitä asioita ja hallitsee tietysti näkyvänä majorina asiat erittäinkin hyvin. Ja siitäpä sisäveli on tyytyväinen. Joo, siellä pelit muuten alkaa niin pikkuhiljaa. Niin sä et tarkoita kuitenkaan omaa peliä niin sanotusti. Ei tee läpiä. Joo. Asko tietää. Kyllä Asko tietää, mistä puhuu. Askolla on venejä.
Ja meidän naisväki sanoi, että Anskolla on... Better.
siinä enemmän ja vähemmän. Sitten alkaakin nämä autoharvinaisuudet tulee täältä. Morjes, morjes. Sä oot sitten käynyt autokaupassa just. Joo. Hommasin tällaisen kesäpeliin. Joo, joo. Näitähän löytyy vissiin. Aika huono, mutta nyt palaa bensataan. Palaa, kun laittas, niin minkälainen hintalappu sillä olisi? Noin. En tiedä, kun näette jo myynnys. Niin, näin me sanoo nää häveriä. No, kerropas vähän kaikki erikoisuudet, mitä sulla tulee mieleen. Sauvaohjaus, planeetta vaihteltu, siis tää lähtee tästä, kun kääntää kahvaa. Ja tuore öljyn voitelu, koko aika pumppaa tuoretta öljyä koneeseen ja ylimääräinen, mikä ei pala, niin tippuu tuohon kaukaloon ja voitelee jousituksen ja loppu tippuu tietysti tielle. Erittäin ympäristöystävällinen laite. Ja mitä sä nyt teet, kun sä pumppasit? Tänne pitää aina pumpata, että se pumppaa öljyä moottoriin ja bensatankkiin. Siellä on paine. Siis tästä pumpataan öljyn paine ja bensa. Tässä ei ole mitään pumppuja. 560 kuutioa ja 12 hevosvoimaa. No niin, se on niinku poikien mopo alkuaikoina. Nykyautossa on samankokoisessa moottorissa on 300 hevosvoimaa. Kyllä, kyllä. Mutta ratti on kuitenkin niin kuin Räikkösen Kimillä suunnilleen samankokoinen, mutta ei tarvitse vääntää siellä formuloissa. Erittäin hieno peli. Upea aplodit tälle laitteelle ja isännälle. Tämä on vanha tuttu, ennenkin ollut täällä, 20 hevosvoimainen. Todella hieno. On siinä isännällä peli. Naisväki on kuulemma hurmaantunut sun nahkatakkiin, mutta ne ei ole autoa nähnytkään. On ihan oikein. Minkälainen tarina tällä autolla on? Milloin tämä on sulle tullut ja mitä se on syönyt? Se on kontin täytteen tullut Jenkeistä. Ihan palasina. Ihan siis palasina. Onko se ollut pitkän työn tulos, että se on nyt tässä esittelykunnossa ajokunnossa? Joo. Pitkä työ, mutta ei pitkästyttävä. Montako vuotta? 3 vissiin. Joo, isännät on aina, jotka autoja rakentelee, ne ei koskaan kerro, koska ne tietää, että ne tunnit on ollut. Hillissytytys on, vaihtovirta vehkee. Kukalla on käynnistyksen estolaite, eli toi veivi pannaan tuohon tuppeen. Aivan, aivan. Minkälaista noppia? Mitä? Hyvä tie pitää olla. Aha. Mistäs me saadaan se ajaa kuule Suomen tiellä nyt? Jaha, hatulla pyyhintä, se on oikein. Montako mahtuu tupaan? 4. Jaksaako mennä vielä? Joo, totta kai. Mitkäs on sulla renkaat tuota, onko ne kesärenkaat vai tuota talvirenkaat? Näyttäis vähän niinku tuolla jääratamalli, aika kapea on kuitenkin. Ei ne ainakaan liksitä. Ja vaikuttaa siltä, että vanteet on, ei ole rautaa. Vanteet on, mutta nuo puolat ja sitten se palsta, mikä vanteen päällä on, se on puuta. No niin. Ja näin veli koputtaa peruspuuta. Ja se on sellainen lieve reuna. Siellä ei ole noita rautaa ollenkaan tuossa reunassa. Se on ihan tuo rätti. Aivan, ja nyt naisväki, täällä on etupenkki vapaana. Nyt tää peli lähtee ja veli valitsee, ketä hän ottaa kyytiin, eiks vaan? Hyvää matkaa, aplodit velille ja autolle. Sitten tulee eräs harvinaisuustantteihin, eli Fordi 40 vuodelta. Näitä Fordeja on tullut 40 kappaletta, näitä on vaan Suomeen tullut ja kaikki on puolustusvoimat ostanut. Tämäkin auto on ollut sotakäytössä ja sitten puolustusvoimat myi vuonna 1961 tämän huutokaupalla, jonka jälkeen kauppias Sunelli Tennilästä osti sen ja nyt myöhemmin sitten perikunta on myynyt tälle Mäkelän pikkuisen auton. Sitten tulee tämä Sepo pikkuapukorskarilla 69 malli. Ja pikkuville pääkin näkyy autosta oikein nähti.
seuraavana tulee sitten toi. Tämäkin on harvinaisuus, todennäköisesti ainoa Suomessa Citroen Vehari 4x4 eli nelivetoinen. Vuosimalli oli 80, varsinainen rantakirppu tuommoiselle Aronikselle. Sitten tulee englantilaista loistoa. Matti Huuhka entisöidä tämmöisen Armstrong Sydneyn. On todella harvinaisuus. Näitä on tuotu Suomeen noin alle 1000 kappaletta. Tän hetken näitä on rekisterissä alle 100 tuotu Suomeen korjaan. Ja näitä rekisterissä on 3-5 tällä hetkellä, mutta on todella luotu. Sitten tulee vanha Villehtikkerin puheenjohtaja Seppo Pihlajamäki. Saksan Tadillakilla eli Opel Kapitaania, joita on tehty 6000 kappaletta, viety Amerikkaa yleensä. Mutta tämä nyt on sitten jostain syystä tullut Suomeen. Tämä on jo. Seppo, en mä oon tiennytkään, että sä vetelet näin tyylikkäillä peleillä. Miltä tuntuu ratin takaa? Kyllä tämä aika mahtavaa on. Nämä on kapteenin autoja. Ahaa, vapaana. Seuraavana tuli Taisterosti, tämä siirtotarjolaismies, tosi hienolla möykkyvolvolla, eli Volvo 544. Vuosimalli oli joku, mikä hän oli. 55. Jaha, ja täällä saapuu sitten itse pyhimys, täytyy mennä tuonne ehdottomasti tänne toiselle puolelle, koska tässä on tyyliä, tässä on tyyliä. Mikä vuosimallipeli sulla on? 9. 6-9 ja tällä vedetään jo siis nopeus maksimissaan 170. Omistaja Vesa Meriläinen Jaha, siellä veli kattelee jo sitten seuraavaa sarjaa, joka näyttää siltä, että mennään välillä tuonne raktorin maailmaan. Ja tämän äänenhän jokainen tuntee, mikä se on. Se on Zetori. Siitä on kerrottavana, että Zetor 25A nätissä kunnossa ihan viimeisen päälle, mutta veli tietää vielä enemmän. Joo, nämä on Hollolan miehiä, eikö pidä paikkaansa. Jalo Turunen, molemmat koneet kuulemat Zetor ja A25. Tämä on vähän niin kuin työsäädettä, tämä on juhlakäyttöä. Peli mahtuskohan tänne kahva on niin sanotusti lukossa eli pyörii tyhjää. Tää laatikko Arilla on tosi hieno peli. Onko tää ihan sun tällainen siviiliauto vai? Kyllä tämä on kuljetusliike Väinölän rekotintoina, millä hetkellä on käynyt näitä museokeikkoja välillä heittelemässä ja erittäin hyvä vuosikerta karvanalle 60 vielä. No, se on silloin parhaimmillaan. Onko tää tuttu peli sillä, että ootko ollut kenties jotenkin nuoruudessa tekemisissä näiden kanssa? No ei tän auton kanssa muuta kuin muutaman kerran näyttelykeikkoja heittänyt täällä näin, mutta muuten on ihan, että... Tämähän on kuitenkin sellainen, jota ainakin pikkupoikana ihailtiin, koska siinä on joutsalainen jo, jolla tehdään, niin kuin ei enää käsipelillä tehdä kuormaa. Ja... Miesten työtä sillä kuormanteko. Ja siihen kuuluu ehdottomasti aina repsikka, jollei tässä on tavallaan kahdellekin miehille paikkaisi. Kyllä tänne miehiä mahtuu. Joo, ja kyllä ne vanhat äijät tietää, että silloin kun jäätiin talvella jonkun hankeen kiinni, niin se tarkoitti sitä, että lyötiin tulet kuusen alle ja oltiin yö siellä ja odoteltiin, että jos vähän pakkasta tulee, että jos seuraavana päivänä lähtisi liikkeelle, eikö vaan? Kyllä, että rupeaa paikat kantamaan. Kyllä, joo, ja eli kyseessä on Mersu tietenkin, vuosimalli 54 ja omistaja kuljetusliike Väinölä. Onko siinä muuta sitten, minkälaista teknistä tietoa tässä nyt on? Siinä on moottori on 6-sylinterinen ja Otto Diesel-moottori 1480 kuutio, 90 heppaa. Melkoinen rautapeli.
Nelivetoon, eli nelivetoon päällä koko ajan varmaankin. Vaihteita 5+1, kuivalevy, kytkin ja voiman ulosotto ynnä muuta. 8200 kiloa kokonaispaino, ei kovin isoja satseja vedetty, jos nyt tänä päivänä puhutaan jo 60 tai jopa 90 tonnista. Aikansa kutakin, mutta kuorma on ollut aina iso, on aika mikä tahansa. Ei muuta, Ari, antaahan mennä tuota. Repsikka hyppää pois täältä ja ei muuta kuin uutta kuormaa hakemaan. Hyvä matka! Seuraavana tulee Glymotti. Tällainen puukaasu. Täällä Penra-yhdistelmä Penralasta, Kari Heinonen. Nyt. Mikäs peli tää nyt on? Kerros vähän meille kaikille. Tää on 38-vuosimallinen Glymotti 6. Ja varustettu näillä häkälaitteilla. Tää toimii sekä pensalla että puupilkkeellä. Jaha, onko sulla nyt pumppa käytössä sitten? Ei ainakaan kauheasti pöllyä tuolla perässä. On käytössä. Ai se on käytössä, jaha. Niin pensa. Niin joo. Diplomaatti. No oot sä ajanut tuolla häkäpönttöosastolla? No oon ajanut, mutta täytyy tunnustaa, että tää auto ei oikein ymmärrä mua tai sit minä en sitä. Ja halvemmalla, jos oli hyvä suksi tehtailija tuttu? No halvemmalla pärjää, mutta tää syttyy kyllä hyvillä pilkkeillä alle 10 minuutin käyntiin. Mutta tavallaan sitten se ajaminen mun kokemuksella on vielä hankalaa. Mutta käyntiin sen saa ihan varmaan reilus 5 minuutin. Kyllä. Niin jos on ne kuivat pilkkeet. No mitä? On siellä nytkin kuivat pilkkeet perässä. Ihan näillä hetkillä esitys, jo 1000 henkilöä
Suurimmat yhtenäistä asuinalueet muodostuvat metsäyhtiön ja kartanoinnin maista ja nuo pika-asutustilat. Tilaa hoitaa nykyisin Ensio Mälkösen poika Arto Mälkö. Ja näin näitä vankkureita vähän viriteltiin ja kutosteltiin ja niillä seuraavat 100 vuotta ajetaan. Etelä Vuosalon tietä, niin se on tämä pörtsykälän tulo vastaan kyllä työsen tietä. Parempi, että... Niitä on 69 vuotta, kun niillä vankkureilla on ajettu. Kauden tautiin kuollut, vaikka usein se yllätti muun. Vaikka olen vain näppiäin nuollut, nyt hyvä on mieli kuntoon. En ruvenna elliä rienomaan, pois matkustin kippoja tienomaan. Vihreilliä ja punamultamaalia ja mitähän siinä on. Ja tää on niin sanottu joka paikka.